ottaa erittäin kaukaa logolta kolmosen ja uutta. Jäljellä ensimmäistä puoliaikaa. Kaukaa kaaren. Pallo juuri mainitulle Kolitsille. Kolits hakee Jemeissä tuo palloa ylös. Kolits hakee 3 pisteen heiton. Pallo 4 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Ja Florian Masonin tuomalla pallo etukentälle. Ben Kolits kikkailee siinä. Sisään. Ja näin pallo Ben Kolitsilla ottaa 3. Ja upottaa. Toimittaa sen eteenpäin. Kolits. Kolits pyörähtelee kohti koria. Etukentälle. Häntä puolustaa Markus Hyytiäinen. Ja Kolits on ottanut Kuulis, että vankkaa mökki hiljenee näin pahasti kuin Atte Vuoris. Kipinä hyökkää. Ben Kolits ajaa korille. Ja niin kuin Honkan kuuluttaja huutaa tonne mikkiin, että Honka puolustaa. Puolustaako miten? Ben Kolits. Toinen puolikas käyntiin. Ben Kolits pallon kanssa. Kolits löytää Salotien McBridein ja... Välieräparissa oma veikkaukseni on, että Jyväskylä on... ...ja ottelun ensimmäistä neljännestä pelaamatta. Lopputulos ei hyvä. Pallo rautaan ja kipinälle. Mäntymaa 3 pisteen heitto. Kokemuksen tuoma etu tässä tilanteessa. Kolits löytää hyvin sieltä leikkaukseen. Kipinä tullut asenteella tänne Tapiolaan. Kaaren takko. Yeah.
kenttäpuolelle, missä saadaan Vesasen käsiin. Siinä ei paljon enää kellossa ollut ja Vesanen ryöttää pallon hyökkäyspäähän. Pääsee livahtamaan puolustuksen läpi. McBride nousee ilmaan. Tässä tilanteessa kuitenkin